Noi TV-ohjelmat on ihania siinä mielessä, että niistä tutustuu ihmeellisiin ja aivan fantastisiin tyyppeihin. Ja, last year we wrote a song together with these two fantastic guys that we just released couple months ago. Katsotaan miten se menee. Mä rappasin ihan hyvin tuon semifinaalissa torstaina, mutta katsotaan miten se tänään menee. Älkääkä missään nimessä lopettako tuota laulamista mukana. Don't ever stop singing alone. Tässä on ollut vähän actioni. Päivä puhuu ja sankarit kulkee.